Ihan finaalissa.fi spesiaalit saavat jatkoa ja tänään tulimme haastamaan Suomen maalivahtia Kari Rämöä, joka pelaa huomenna Karjala turnauksen toisessa ottelussa Tšekkiä vastaan. Minkälaiset odotukset tuosta matchista? No tiukka matchi tulee, Tšekit viime vuoden maailmanmestari ja melkeinpä samanlaisella joukkueella. Tai kaikki oli Euroopassa viime vuonna, niin on tiukka matsi tulossa. Ja innolla otan neljän vuoteen eka peli Suomessa, ettei ole pitkä aikaa tullut pelattua, niin on hieno päästä mutsia faijaa edes pelaa. Ei ole kuitenkaan ensimmäinen ottelu, aamaottelu siis. No ei, taitaa olla kolmas peli, mutta ei niitäkään hirveästi. No yhden käden sormilla riittää vielä, tai pystyy laskemaan. Pikkusen kalavelkoja varmaan Tšekille maksettavana, eli rankkaritappiot Kölnissä. Itse et ollut paikalla, mutta kuitenkin ainahan sitä pitää yrittää ne hilseniskat voittaa. Joo, totta kai, että ei, ei sillä väliä vaikka paidassa on pelaa pelissä vai ei, mutta kyllä ne on aina käy itseäkin kaivaamaan tällaiset tiukat tappiot, varsinkin MM-kisoissa ja kuolemanotteluissa tai niin tietenkin lähdetään sitä revanssia hakemaan. Itse pelaat Venäjän liigassa KHL:ssä Avangard Omskin joukkueessa. Missä päin Oms oikein sijaiskaan? Se on ihan Etelä-Siperiaisella, Kazakstanin yläpuolella, Aasiassa. Että aika kaukaa, onko siinä jotain vähän vajaa 4000 kilsaa tästä lentää. Eli keskilämpötila suunnilleen joku miinus 42 astetta ympäri vuoden? Miinus 30 on talvi, mutta kesällä on plus 45, että se on aika kova vaihtelu siellä. Et viime vuonna taisi miinus 52 yhtenä aamun olla. No huppia. No varmaan maistuu tulla käymään koto Suomessa. Joo, kyllä se aina hieno tulla käymään ja varsinkin lätkää pääsee pelaamaan. Ja kotiyleisö, niin ei se on parempaa.